Mulla on ollut todella tapahtumarikas viikko. Ikinä ei oikein tiedä, mitä tapahtuu munkin työssä. Muhun otti yhteyttä yksi seurakuntalainen, joka on asunut Afrikassa monta vuotta. Ja kun on nähnyt näitä mun pienoismalliprojekteja, niin hän sanoi, että hänellä on varastossa afrikkalaista puuta, erityisesti tiikkiä, ja kysyi, että olisinko mä kiinnostunut. Ja olenhan minä. Mahtavaa. Mä sain häneltä ison kasan arvokasta puuta, jota mä voin käyttää näihin mun erilaisiin rakennusprojekteihini. Ja sitten ikään kuin kaupan päälliseksi mä sain häneltä myös sellaisen, kai tuolla jo hienompikin nimi on, mutta toi on semmoinen mustasta afrikkalaista puusta tehty iskiä, sellainen sauva, jota on käytetty Masai-heimon toimesta leijonien karkottamiseen, että jos leijona hyökkää, niin tuolla kun huitasee, niin sillä on valtava iskuvoima tuolla sauvalla. Tuolla tuskin tulee mulle olevan muuta kuin koristearvoa, mutta jo oli sitten upea ja hieno, niin kuin siis valtava hieno lahja. Miten mahtava seurakunta mulla onkaan. Tänään ajattelin podcastissa kuitenkin puhua sulle vielä kovemmasta ja kuumemmasta iskusta, siitä hetkestä, kun Jumala heittää sinua ja minua kuumalla kivellä. Kun mä olin lapsi, niin mä kiroilin tarpeettoman paljon. Mä olin omaksunut sellaisen eteläpohjalaisen isottelevan puhetyylin omalta isältäni. Aina kun jotain tapahtuu, niin ristuksen suuret kyntöaurat traktorin perässä. Jumalattoman komia auto meni justiin ohi. Voi helvetti, kun sattuu varpaaseen, kun löi sen tuohon pirun pöydän jalkahan. Ja niin edespäin. Ei se mitään pahantahtoista puhetta ollut silloin lapsena. Se oli enemmänkin sitä, se oli ehkä erityisesti isältä ja hänen sukupolveltaan omaksuttua tyyliä, kulttuuria, tapaa ilmaista asioita. Mutta oudolta sellainen puhe varmasti kuulosti 8- tai 9-vuotiaan pojan suusta. Erityisesti mun isoäitini Mirjan korvissa. Mirja asui samalla tilalla, joten hän kuuli tämän kiroilevan pikkupojan puhetta jatkuvasti. Mä muistan, että useammankin kerran Mirjalla meni hermot mun puheeseeni, ja hän sanoi mulle terävällä äänellä, jos vielä kiroilet, niin Jumala heittää sua taivaalta kuumalla kivellä. Jos vielä kiroilet, niin Jumala heittää sua taivaalta kuumalla kivellä. Kuulostaako tutulta? Onko sua kenties uhattu kuumalla kivellä? Mä oon vuosikausia ajatellut, ja etenkin nyt kun olen näin korkeasti oppinut teologi, niin mä oon ajatellut vuosikausia, että Mirja oli väärässä. Että toi kuuman kiven heitto, että se on vaan vihane ja epäraamatullinen uhkaus ilman minkäänlaista todenperäisyyttä. Mutta jokin aika sitten tajusin asian, mikä mulle olisi ehkä pitänyt tajuta jo aikaa sitten. Että Raamatussa on ainakin yhdessä kohdassa kuvaus siitä, kuinka Jumala heittää ihmistä kuumalla kivellä. Ensimmäisen Mooseksen kirjan luvussa 18 ja 19. Siinä on kertomus, kun Jumalan 3 lähettilästä, ikään kuin Jumala itse 3 lähettilänsä kautta
Jumala kulkee kohti Sodomaa ja Gomorraa, näitä kahta kaupunkia, tuhoamaan sen, koska Jumala on kuullut, että ihmiset on siellä erityisen pahoja. Ja erityisesti tuossa, kun lukee tuon kertomuksen, niin siinähän korostuu erityisesti yhtenä asiana niin kuin seksuaalisuuden synnit. Abraham tapaa nämä 3 henkilöä. Abraham tapaa siis Jumalan itse ja kuulee heidän asiansa, ja Abraham rupeaa käymään kauppaa Jumalan kanssa, ja Abraham yrittää taivuttaa Jumalaa, että mitä jos siellä kaupungissa, jos siellä on edes 10 oikeamielistä hyvää ihmistä, niin ethän se tuhoaisi sitä kaupunkia silloin. Ja Jumala suostuu tähän, että jos kaupungista löytyy 10 oikeamielistä, 10 hurskasta ihmistä, niin sitten kaupunki säästyy. Hän ei tuhoa tätä kaupunkia. Mutta ei löytynyt isosta kaupungista edes 10 oikeamielistä. Ja Jumala johdatettuaan muutama hyvä ihmisen, Lootin ja hänen perheensä, pois sieltä kaupungista, niin sitten hän antoi taivaalta 100 kuumaa kiveä. Ihmiset kuoli, eläimet kuoli, maan kasvisto kuoli. Yksi hyvä ihminenkin kuoli, Lootin vaimo, joka katsoi paitessaan taaksepäin tuhoutuvaa kaupunkia, ja Raamatun mukaan hän muuttui suolapatsaaksi. Mä luen teille pienen pätkän tuota alkuperäistä kertomusta. Voit lukea sen niin kuin kokonaan itse, siis 1. Mooseksen kirja luvut 18 ja 19. Mä luen nyt siitä 19. luvusta pienen pätkän sulle suoraan. Vieraat sanoivat Lootille, jos sinulla on täällä kaupungissa vielä joku, vävy tai poika tai tyttäriä tai joku muu läheinen, niin vie heidät täältä pois, sillä me hävitämme tämän paikan. Herra on saanut kuulla niin ankaran valituksen tätä kaupunkia vastaan, että hän on lähettänyt meidät hävittämään sen. Niin Loot lähti puhumaan miehille, jotka olivat kihlanneet hänen tyttärensä, ja sanoi, pian pois täältä, pitäkää kiirettä, Herra hävittää tämän kaupungin. Mutta he vain naureskelivat hänen puheilleen. Kun aamu jo alkoi sarastaa, enkelit kiirehtivät Loottia ja sanoivat, lähde heti ja ota mukaan vaimosi ja 2 tytärtäsi, jotka ovat täällä, muuten saat surmasi tämän kaupungin syntitaakan tähden. Kun hän vieläkin vitkasteli, miehet ottivat häntä kädestä, hänen vaimoaan ja molempia tyttäriään, ja veivät heidät ulos ja päästivät irti vasta kaupungin ulkopuolella. Herra oli näet päättänyt säästää heidät. Viedessään heitä ulos toinen miehistä sanoi Lootille, pakene henkesi edestä. Älä katso taaksesi, äläkä pysähdy ennen kuin olet päässyt pois täältä tasangolta. Pakene vuoristoon, muuten olet mennyttä. Kun aurinko oli noussut vuorten yläpuolelle ja Loot oli tullut Soariin, Herra antoi 100 taivaasta tulta ja tulikiveä Sodoman ja Gomorran päälle. Hän tuhosi nämä kaupungit ja koko tasangon sekä kaupunkien kaikki asukkaat ja maan kasvitkin. Mutta Lootin vaimo katsoi taakseen ja muuttui suolapatsaaksi. Aamulla Abraham meni paikalle, jossa oli seissyt Herran kasvojen edessä. Hän katseli Sodoman ja Gomorran suuntaan ja yli koko tasangon, ja silloin hän näki, että maasta nousi savua kuin polttouunista. Mutta kun Jumala hävitti tasangon kaupungit, hän piti Abrahamin mielessään, ja sen vuoksi hän toimitti Lootin pois tuhon keskeltä, ennen kuin hävitti kaupungit, joissa Loot oli asunut. Näihin Genesiksen eli 1. Mooseksen kirjan kertomuksiin, niin näihin suhtaudutaan usein osin syystäkin siten, että nämä 1. Mooseksen kirjan kertomukset, että ne ei kerro välttämättä historiallisia faktoja. Jotkut siellä kuvatut tapahtumat, siis 1. Mooseksen kirjassa kuvatut tapahtumat, ne kuulostaa enemmänkin opettavaisilta legendoilta, siis kertomuksilta, joiden päämäärä on jossain muussa kuin historiallisen tapahtuman kuvauksessa. Mä oon joskus teille kertonut, muistaakseni, että mitä mä ajattelen muun muassa luomiskertomuksista, jotka on sen 1. Mooseksen kirjan alussa, ja mitä mä ajattelen niiden historiallisuudesta. Kun ne alkuperäisellä hebrean kielellä lukee
niin ne mun ajatukseni, mitä mä oon aikaisemmin esittänyt, ne on ilmiselviä. Mä en ole pitänyt niitä pitkään aikaa enää niin kuin suorana historiallisena kuvauksena luomishetkestä, vaan enemmänkin runoutena. Mutta kuunnelkaa, nyt en muista missä jaksossa mä tätä tarkemmin teille selitin, mutta kuitenkin. Vaikka verstaalla, niin mä rakennan Nooan arkin pienoismallia ja mä teen sellaista oikein hienoa dioraamaa siitä, että kun mulla on ajatus siitä, että mä rakennan sen veneen sillä hetkellä, kun vene on just valmistunut ja sitä lastataan sisälle ja vesi on alkanut nousemaan sen arkin vieressä. Vaikka mä oon tekemään tällaista dioraamaa, niin myös tämä kertomus Nooan arkista, niin se on ensimmäisessä Mooseksen kirjassa 9 lukua aikaisemmin. Ja myöskään sitä mä en ole pitänyt tarkkana historiallisena kuvauksena. Mun syyni tähän on osin kirjallinen, se liittyy sen kertomuksen muotoon ja merkityksiin, jota siihen kertomuksessa pyritään välittämään. Mutta suurelta osalta, tai mä en pidä tätä historiallisena kuvauksena myöskään sen takia ihan vaan, että maailmassa ei näy merkkejä sen kaltaisesta tuhosta. Ei siinä aikana, mitä Raamattu kuvaa. Monta muuta paljon vanhempaa koko maapalloa kattavaa extinktio-tapahtumaa on löydetty kyllä, mutta ei mitään sellaista viimeisen 6000 vuoden sisällä. No, voidaan jutella tästäkin lisää joskus, ehkä vaikka aivan erityisesti just niin tästä Nooan kertomuksesta. Mutta siis samoilla silmillä mä oon monesti lukenut myös tätä Sodoman ja Gomorran tuhoa. Että mä oon miettinyt, että ehkä kyseessä on enemmänkin opettavainen legenda. Tai tällainen tarina, joka pyrkii viittaamaan jonkun muuhun kuin vain historialliseen totuuteen. Mutta viime vuosina Kuolleen meren ääreltä, sen koillisosasta, niin siellä on tehty useita arkeologisia löydöksiä, jotka, jos eivät nyt niin kuin suoraan todista niin kuin todeksi, mutta ainakin tukevat vahvasti tätä Raamatun kertomusta Sodoman ja Gomorran tuhosta. Noin 1600 vuotta ennen Kristusta, eli nyt, niin kuin jos miettii sitä suhteessa raamatullisiin kertomuksiin, noin 400 vuotta ennen kuin Mooses johdatti israelilaiset pois Egyptistä, niin siltä ajalta Kuolleen meren koillisosassa on löydetty tuhoutunut kaupunki. Nykyään siinä on sen niminen kaupunki kuin Tal el Hammam. Mutta sen kohdalta on löydetty tuhoutunut kaupunki, kun on kaivettu. Tämä muinainen kaupunki on silloin noin 1600 vuotta ennen Kristusta, niin se on ollut noin 10 kertaa isompi kuin vaikka Jerusalem oli tuona aikana. Jerusalem oli aikamoinen pieni tuppu kyllä siihen aikaan, mutta jos mä oon oikein ymmärtänyt, niin tämä siis oli kuitenkin tuohon aikaan ihan varsin varteenotettava kokoinen kaupunki. 10 kertaa Jerusalemin kokoinen. Se oli siis ehkä isohko alueellinen keskus. Tuon kaupungin tuhoutumisesta on jäänyt jäljelle noin 1,5 metrin paksuinen laajalla alueella oleva arkeologinen kerros. Ja kun sitä on tutkittu, niin merkit erittäin vahvasti viittaa siihen, että tuon kaupungin yläpuolella on tapahtunut ilmakehässä suuri räjähdys sen kaupungin yläpuolella, joka on tuhonnut tämän kaupungin ja ihmiset. Merkit viittaa siis, ne on niin selkeitä, että kyseessä selvästikään ei ole tulipalo tai se ei ole mikään sotainen valloittaja, ei ole tuhonnut sitä kaupunkia, mikään hyökkäys, eikä kyse ole myöskään vulkaanisesta toiminnasta, vaan pikemminkin kaikki merkit tuntuisi viittaavan erittäin kovaan ja kuumaan räjähdykseen kaupungin yläpuolella. Sellaiseen räjähdykseen, joka on aiheuttanut jopa 2000 celsiusasteen lämpötilan maan pinnalla. Tällaista vastaavaa lämpöä ei saa aikaan mikään maanpäällinen tulivuoren purkaus tai tunnettu muu maanpäällinen ilmiö.
tulipalo tai muu sellainen. Yksi keskeisimpiä todisteita tästä niin kuin räjähdysvoimasta ja lämpötilasta on tuon geologi James Kennetyn mukaan kvartsiin, kiveen ilmestyneet shokkilamellit, eli siis kovassa kvartsikivessä tapahtuneet muutokset, joita löydetään tavallisesti ainoastaan ydinkokeiden jäljiltä tai meteorien tekemistä kraattereista. Se kuumuus on ollut niin suuri, että saviastioiden pinta on muuttunut lasiksi. Rakennusmateriaalit on palanut tai sulanut. On merkkejä siitä, miten rakennukset ovat vaan niin kuin siis revenneet ja räjähtäneet laajalle alueelle. Samoin ihmiset ovat hajonneet ja ne jäänteet ovat levinneet laajalle alueelle. Ja kaikkialla tuossa 1,5 metrin kerroksessa niin on suuri pitoisuus suolaa. Mahdollisesti siksi, että tämä ilmassa tapahtunut räjähdys ja sen nostattama lämpö haihdutti sitä kuolleesta merestä, joka on vieressä, niin haihdutti vettä ja se suola siitä on sitten levinnyt sinne tuolle kyseiselle tuon kaupungin alueelle. Ja kasvillisuus tuhoutui myös sen myötä. Arkeologisten todisteiden mukaan tuo alue on ollut autio seuraavat 600 vuotta tämän tapahtuman jälkeen, todennäköisesti johtuen juuri tuosta maaperän tuhoutumisesta sen runsaan suolaperäisyyden vuoksi. Kuulostaa todella poikkeukselliselta tapahtumalta, mutta vastaavanlaisia räjähdyksiä on ollut. Vastaavanlainen räjähdys niin kuin lähempänä meidän aikaa on koettu 30. kesäkuuta vuonna 1908, kun todennäköisesti asteroidi räjähti matalalla ilmakehässä noin 9 kilometriä maanpinnasta Venäjän Itä-Siperiassa Tunguskalla. Ja se räjähdys kaatoi tuhansia neliökilometriä metsää, siis halkaisijaltaan noin 40 kilometrin pituinen alue. 40 kilometriä. Mieti niin kuin tuossa itsellesi vähän konkreettisemmaksi sillä tavalla, että mieti siitä, missä nyt oot, ja mieti, että jos menet 40 kilometriä johonkin suuntaan, niin mitä kaikkea siinä välillä on. Mieti, minkälainen räjähdys pitää olla, että se kumoaa kaiken, mitä tällaisella alueella on. On siis olemassa historiallisia vahvoja viitteitä kaupungin tuhoutumisesta, isohkon paikallisen keskuksen kaupungin tuhoutumisesta, joka saattaisi olla nyt oikeasti tämä Raamatussa mainittu Sodoma ja Gomorra. Arkeologiset tieteelliset löydöt tukevat vahvasti, että tällainen katastrofaalinen tapahtuma on tapahtunut juuri sillä alueella ja karkeasti arvioiden jopa sinä aikana, mistä Raamatussa puhutaan. Raamatussa joskus on, etenkin noista, just mitä mä kerronkin, että näiden tekstien luonne on hieman erilainen, niin siinä on vaikea määritellä sitä tarkkaa aikaa. Mutta se, että se on 1600 ennen Kristusta, niin se menee kyllä todella lähelle sitä Raamatun kuvaamaa aikaa. Raamattu lisää tähän kertomukseen, tähän tapahtumaan sen, mitä arkeologia ja geologia ei osaa sanoa. Raamattu sanoo, että se, mitä tapahtui, oli Jumalan tuoma tuho, joka johtui siitä, että ihmiset olivat erityisen pahoja. Tämä voi kuulostaa aika poikkeukselliselta Jumalan toiminnalta, että Jumala niin kuin tällä tavalla suoralla toiminnalla puuttuu meidän elämään. Mutta jos oot yhtään lukenut Raamattua, niin siellä tämä on itse asiassa koko kirjan kattava, toistuva teema. Että Jumala aika ajoin puuttuu maailman kulkuun, joskus huomaamattomammin, joskus näkyvämmin, joskus kevyellä, joskus kovalla kädellä. Israelin kansahistoriaa, mitä Raamatussa nyt aivan erityisesti kuvataan, niin se on täynnä sitä, kun Jumala puuttuu joko yksittäisen ihmisen tai sen koko kansan elämän kulkuun. Antaa ihmisten kohdata joko onnen tai onnettomuuden. Mitä muuta Kristus oli, kuin juuri Jumalan oma käsi maan päällä? Jumalan äärimmäinen puuttuminen koko maailman historian kulkuun. On ehkä syytä huomata, jos tämä ajatus on niin kuin
vieraan pitää tällainen, että Jumala oikeasti puuttuu maailman kulkuun, niin Raamatussa missään Jumala ei ole sanonut, että hän olisi sanoutunut tällaisesta toiminnasta irti. Hän ei ole maailmasta etäällä, niin kuin Raamatun mukaan on edelleen syytä olettaa, että Jumala osallistuu maailman kulkuun. Jumala antaa meidän kohdata onnen tai onnettomuuden tai jotakin muuta oman päätöksensä mukaan. Ehkä kaikkein erityisintä meidän Raamatussa on juuri se, että siellä kuvataan Jumalan tarkoitus. Raamatussa kuvataan Jumalan oma intentio tehdä jotakin, ja Raamatussa sanotaan, että missä, milloin ja miten Jumala on toiminut. Se on ehkä kaikkein niin kuin, se on ihan keskeisintä ydintä Raamatussa. Tähän täytyy tosin todeta, että on kaiketi paljon pappeja, teologeja, filosofeja, psykologeja, terapeutteja, jotka katsoo näitä Raamatun tekstejä lähinnä ihmisen mielen projektiona. Että Raamattu on lopulta vain ihmisen oman mielen projektio, jossa sinänsä neutraaleille ja luonnollisille tapahtumille luodaan jumalallinen merkitys, Jumalan intentio. Ja tämä taas sitten palvelee yksittäisten ihmisten tai ihmisryhmien omia tarpeita, että luodaan tällainen intentio, jumalallinen merkitys. Tämä on itse asiassa ihan hyvä ja hyödyllinen argumentti, näkökulma, mutta minä en itse usko, että Raamattu on vain fiktiivinen yritys luoda jumalallisia merkityksiä sekulaareille asioille. Mä luotan hyvin paljon siihen, että Raamatussa kuvataan myös aidosti sitä, mikä on Jumalan intentio, mutta sen mä hyväksyn kyllä, että ei ihmiset välttämättä Raamatussakaan, ketkä tätä on kirjoittanut, niin ole ymmärtäneet kaikkea Jumalan tarkoitusperiä ja syvyyttä erilaisille tapahtumille. Mutta varmasti jotakin ovat tavoittaneet. Ainakin itse on sieltä ymmärrystä löytänyt monille asioille. Se ei ole vaan fiktiivinen yritys luoda jumalallisia merkityksiä sekulaareille asioille. Mutta tämä näkökulma on aika tärkeä. Siis ehkä sen ymmärtäminen, että meillä on tällainen taipumus. Meistä jokainen, me ollaan taipuvaisia luomaan jumalallisia merkityksiä erilaisille asioille. Ja joskus on mahdollista myös se, että ne on vaan meidän mielen heijastumia projektioita ilman mitään sen jumalallisempaa tai niin kuin todellisempaa tarkoitusta. Tämän vuoksi mä tahtoisin esittää sulle ja ennen kaikkea itselleni varoituksen. Meillä on joskus todella kova taipumus inhimillistää Jumalan tarkoitusperiä. Ja niin kuin, miten tämä nyt kuvaisi, jos astuu askeleen vielä niin kuin syvemmälle, meillä on taipumus samaistaa meidän omat tunteet ja meidän omat tarkoitusperät Jumalan tarkoitusperiin. Ja tässä on tosi suuri niin kuin, riski siinä, että myös vääristetään tällä tavalla Jumalan luonne. Vaikka Jumala vaikuttaa maan päällä, Raamattu sanoo, että Jumala vaikuttaa maan päällä ja hänellä on selkeät omat intentionsa ja Jumala vaikuttaa joskus hyvin suoralla tavalla, niin tämä ei silti tarkoita sitä, että jokainen sun kohtaama onnettomuus on Jumalan rangaistus. Eikä tämä tarkoita sitä, että jokainen onnenkantamoinen, mikä sulle tapahtuu, että se on Jumalan palkinto. Jumalalla voi olla myös omat intressinsä, joista meillä ei ole välttämättä mitään tuon taivaallista aavistusta. Asioita, joita hän ei meille paljasta. Mä oon tämän aikaisemminkin muistaakseni maininnut, ja onhan mä tähän teemaan nyt, kun 5 vuotta tätä tehnyt, niin tavallaan toisella on lähestynyt tätä aikaisemminkin. Mutta silloin, kun joitain vuosia sitten, kun satoja tuhansia ihmisiä kuoli siinä Indonesian tsunamissa, niin omaksi valtavaksi häpeäkseni niin oli niin valtavasti kristittyjä, jotka kiirehtivät puhumaan siitä, miten ne kuolleet ihmiset olivat vaan syntisiä, että heitä rangaistiin.
Ja tämä oli Jumalan intentio tässä tapahtumassa heidän mukaansa. Silloin ajattelin ja ajattelen tänäkin päivänä, että tämä oli enemmän näiden ihmisten oman mielen projektiota, enemmän kuin Jumalan tahtoa. Se oli liian kertakaikkisen yksinkertainen selitys niin valtavan surulliselle ja isolle tapahtumalle, joka kosketti miljoonia ihmisiä. Mä uskon, että tällaiset selitykset, niillä tehdään joskus isoa hallaa Jumalan asialle. Ja mä haen itsestäni ja toivon, että sinä haet itsestäsi enemmän nöyryyttä silloin, kun me selitetään Jumalan intressejä, Jumalan tarkoitusperiä. Tämä lienee siis ihan oikeasti isompikin ongelma tänä päivänä. Omien tunteiden, oman tahdon ja sitten toisaalta Jumalan tahdon samaistaminen. Me ollaan joskus ihan valtavan kyvyttömiä tai haluttomia näkemään Jumala itseämme isompana. Tai saati sellaisena, kenenkä tarkoitusperiä me ei voida ymmärtää. Miettikää, mikä olisi karuin esimerkki, minkä voisi nyt ottaa esille. No joo, otetaan vaikka nyt tämän päivän meidän kirkon kuumin peruna tällä hetkellä, eli meidän kirkon avioliittokäsitys. Olen tästä nyt puhunut, mutta viittaan nyt taas tähän. Tämä on ollut niin paljon tapetilla viime aikoina. Siis perinteiselle kristilliselle avioliittokäsitykselle, sitä, että avioliitto on niin kuin yhden naisen ja yhden miehen elinikäinen liitto, niin siis sehän perustuu siis luomiskertomukseen, ja se perustuu niin kuin, keskeisesti siihen rooliin, mikä naisella ja miehellä on ihmiskunnan jatkamisessa. Nainen ja mies, kun ne liittyy toisiinsa, niin ne pystyvät jatkamaan ihmissukua, synnyttämään uusia ihmisiä ja kasvattamaan heidät. Ja tähän perustuu se ajatus siinä, että minkä takia Jumala siunaa tämän. Tämä liitto symboloi tätä ihmiskunnan jatkoa, ja se on niin selkein sanoin Raamatun alkulehdillä sanottu, runollisilla sanoilla ensimmäisessä Mooseksen kirjassa. Ja mä ihan oikeasti ajattelen näin. Toivottavasti tämä ei liikaa loukkaa sinua, mutta musta tuntuu, että suurin haaste tälle käsitykselle on se, että ihmiset tuntevat sydämessään, että avioliiton pitäisi olla myös jotakin muuta. Siis kristillisen avioliiton pitäisi olla jotain muuta. Että heistä tuntuu siltä, että Jumalan pitäisi siunata myös muut liitot. Heistä tuntuu siltä, koska heillä on rakkaita ihmisiä, jotka ovat sitoutuneet toisiinsa, ja heistä tuntuu siltä, että olisi oikein, että Jumala siunaa nämäkin liitot. Ja musta vaikuttaa siltä, että silloin se oma tunne, se valtava, ja varmasti ihan oikeudenmukainenkin empatian tunne, niin ja halu tehdä hyvää toiselle, se projisoidaan Jumalan tahdoksi. Ei sillä välttämättä ole mitään, tai sillä ei ole siis mun ymmärtääkseni mitään raamatullista tai kristillistä perustetta muuttaa sitä avioliittokäsitystä. Se pääsyy on enemmän siis niin kuin emotionaalinen, empatiasta nouseva, mikä on sinänsä ihan hyvä. Mutta se liian mutkattomasti, mun mielestä se liian mutkattomasti projisoidaan ikään kuin Jumalan tahdoksi. Minusta tuntuu, että tämä on hyvä, joten minusta tuntuu, että Jumalakin tahtoo tätä. Ja mä tahdon nostaa tämän esille nyt esille lähinnä vain siksi, että kun me selitetään Jumalan tahtoa tai kun me väitetään tietävämme, että mitä Jumala sanoo, mitä Jumala haluaa, niin jokaisen meidän niin konservatiivin kuin liberaalin pitää pystyä tekemään sellainen happotesti. Ja se happotesti on siis tämä yksinkertainen kysymys siitä, että jos Jumala haluaisi sanoa sulle jotakin, mitä sä et halua, jotakin, mistä hän on eri mieltä sun kanssa, niin pystyykö hän sanomaan sitä? Onko mitään keinoa, millä tavalla Jumala pystyy sanomaan sulle jotakin, mitä sinä et halua? Jos voi, jos tämä on mahdollista, niin hyvä. Sitten sä oot oikealla suunnalla. Olit sitten liberaali tai konservatiivi.
Siis Jumala voi vaikuttaa erilaisissa asioissa, vaikka tämä on vähän tyhmä ajatella Jumalasta liberaalina tai konservatiivisena, mutta me tulkitaan erilaista, niin kuin me voidaan tulkita hänen toimintansa enemmän liberaaliksi tai konservatiiviseksi. Jos Jumala pystyy sulle sanomaan jotakin myös sellaista, mistä sä et ole samaa mieltä, niin hyvä. Silloin sä oot oikealla suunnalla. Tämä on tosi tärkeää. Yhtä lailla tämä koskee siis niin kuin konservatiiveja yhtä lailla. Mun pitää pystyä kysymään itseltäni, että niin kuin vaikka tässäkin kysymyksessä, että jos Jumala haluaa siunata vaikka samaa sukupuolta olevia avioliittoja, niin onko hänellä keinonsa, millä hän voi mulle sen sanoa? Vai onko musta jotain omia pelkoja tai fobioita tai jotain muuta, mikä estää ja puskee sen vastaan, tai vihamielisyyttä tai jotain muuta tällaista, mikä että Jumala ei pysty edes sanomaan mulle sitä, mitä hän haluaisi. Minusta tämä on valtava hyvä happotesti, ja se, se ei se mikään täydellinen vastaus mihinkään ole, ei todellakaan. Tämä on vaan metodi, joka auttaisi ehkä pysymään jotenkin nöyrempänä hankalissakin kysymyksissä. No, takaisin Mirja mummuun. Mirja oli oikeassa siinä, että Jumala voi heittää kuuman kiven. Mirja oli vastoin kaikkia mun 30 vuotta ajatellut, että 40 vuotta ajatellut, että Mirja oli väärässä. Ei, Mirja oli oikeassa siinä. Jumala voi heittää kuuman kiven. Ja Mirja oli oikeassa siinä, että Jumala on joskus heittänyt. Mutta hän oli isosti väärässä siinä, että hän oletti tai esitti, että Jumala toimii ensisijassa tällä tavalla, ja että Jumala haluaa ensisijassa rankasta. Musta tuntuu, että Mirja samaisti omat vihan tunteensa Jumalan motiiveiksi. Ei Jumala halunnut heittää mua kuumalla kivellä. Mirja halusi enemmän heittää mua kuumalla kivellä, koska häntä ärsytti se, kun mä kiroilin niin romasti. Ja hän samaisti omat tunteensa ikään kuin Jumalan tahdoksi. Vanhassa testamentissa on monenlaisia tekstejä. Jos luoja suo, niin mä saan opettaa teille niistä vielä pitkän aikaa. Mutta eiköhän erityisesti Uusi testamenttikin Jeesuksen mukaan tulolla, niin eiköhän se opeta meille sitä, että Jumala, meidän kristiuskon Jumala, hän lähestyy meitä ensisijassa yrittäen tavoittaa meidän sydämet. Eikö Jeesus olisi katsonut tätä isottelevasti puhuvaa pikkupoikaa paljon ymmärtävämmin ja rakastavammin, ja eikö hän oikeasti katso yhtä lailla sua? En tiedä, mitä ne sun helmasynnit on. Minä yritän edelleen päästä sitä liiasta kiroilusta eroon. Mutta tätä isottelevaa, kiroilevaa pikkupoikaa niin ei heitetty kuumalla kivellä. Te kaikki tiedätte, mitä mulle tapahtui. Musta tuli Jumalan sanan julistaja. 19 vuosi pappina meneillään. Miten sulle on käynyt, rakas ystävä?